Tervetuloa lehdistilaisuuteen. Hermes Kiekko Vantaa päättyy lukemin 2-1. Otetaan ensin Kiekko Vantaan päävalmentaja Jani Manninen mietteet illan ottelusta. Aika tiukkaa tasaista vääntöä. Numeroiden valossa joo, tiukkaa ja tasainen vääntö, mutta niin kuin omasta puolesta niin kyllä me jäätiin tosi vajaaksi siinä niin kuin, että miten me ei olisi pitänyt pystyä sinne Hermeksen maalille ajamaan ja toimittaa kiekkoakin sitten sinne maalille. Niin kuin lukumäärällisesti ihan liian vähän tilanteita tai laukauksien muodossakin luotiin ja sitten plus se, että niin kuin, miten sinne oikeasti mentiin, kun mietitään, että missä tilanteessa me ollaan joukkueen kanssa niin, ja minkälainen peli niin kuin kyseessä, niin kyllä se jäi niin kuin vajaaksi. Sitä on niin kuin sit taas tässä turha selitellä että yksi tehty maali kuitenkin, niin se on luvattoman vähän. Toki sitten vaan kaksi päästettyä maalia, niin on tässä sarjassa semmoiset lukemat, että sillä kyllä tappelee voitosta, että se ei nyt niin kuin siitä jäänyt kiinni, että Heiskanen maalilla sitten poimi sitten ne kaikkien koomailuiden jälkeen, niin sitten ne kiekot kuitenkin, mitä poimittavissa oli, mutta numeroiden valossa joo tasainen peli, mutta kyllä meidän kamppailu ja se maalinteko tehokkuus ja se, miten niin kuin yritettiin niitä maaleja tehdä, niin tosi vajaata tänään. Kiitoksia oikein paljon kotijoukkueen valmentaja Maukka Pajuluoma. Teimeisesti pelisuunnitelma onnistui aika hyvin, kun Viro Heikkinenkin sanoi, että tänään oli harvinaan se helppoa. Kaverit teki duunit, hän näki kiekot ja kehui puolaasti omaa joukkuetta. No joo, vähän kaksijakoiset fiilikset, että ollaan niin kuin ansaittu voittoja ja pelattu hyviä pelejä, mutta tänään niin kuin varmasti oltiin tuon verran parempi, mutta niin kuin Manninen tuossa sanoi, niin kyllä me annettiin niin kuin mahdollisuudet vastustajalle tietyllä tavalla. Jos sieltä olisi se tiikerin silmä löytynyt, niin oltiin vähän huolimattomia. Varsinkin ensimmäinen erä niin oli huolimatonta pelaamista meillä. Toinen erä oli hyvä peli, hyvä erä. Ainoastaan ylivoimatökki ja vähän söi sitä meidän energiaa, mutta kolmas erä oli sitten tasainen vääntö ja kun ei olla niin hirveästi voitettu, ei ole niitä kokemuksia tiukoista paikoista, niin usein se menee tuommoisen. Totta kai vastustajakin saa sitten ne pienet hetket, mutta hyvin puolustettiin ne hetket kuitenkin sitten siinä ja äärimmäisen onnellinen tuloksesta, mutta vähän sitä sytykettä joukkue tarvii, että perjantaina pitää olla parempi pelin lähtö, että se on oma fiilis, mutta tiukka vääntö, maalin peli, niin kuin nämä on ollut oikeastaan jokainen, mitä tässä ollaan pelattu, mutta ei paukutella henkseleitä, katsotaan huomenna rehellisesti tulosta silmiin ja jatketaan kohti perjantaita. Kiitos. Vielä tähän loppuun nopea kysymys. Paljon ollut noita loukkaantumisia, nyt olette saaneet pelaajia takaisin, niin sitten siinä ekassa erässä Jesse Moilanen jäi pelistä ulos, niin oliko jotain pahempaa vai oliko ihan varotoimi? No, niin kuin me kaikki tiedetään, niin valmentaja ei näitä asioita saa kommentoida, että loukkaantunut pelaaja ei pysty jatkaa peliä. Kiitoksia oikein paljon, tsemppiä kummallekin tuleviin matseihin.